Hei, mun ammolla Nilla Tapiola, kaavajon Nillä, mun niin pohjasotan, tietno kättis, kaavas, ja mun lemmosan sämetikki lohtuun kvektolohjaaja. Ja mun jälä tevoske hirma tehdä tiennuluossa, sämekulttuura, sämekielä ja tanssiailu. Tietno liä säpmällä chai Arna Kaltu, ja tanintan kollega suotja. Hieno luossa ja jokkasäpmäläskulttuura kielekejyölläkin. Ja tani niin ja rektaa, että luossa piutuu ja ollasi kiltojuvon hienossa. Ja siemmäs kiltosat lie hui unnään vuonnapiutus ja mirrapiutus. Lie tehäläs sihkarastit ruhten, määnäi, nuorai ja pierrasi puurespirki. Muu oktan valkateemaan liet oltiin säme kielaa ja kulttuuraa huoppausa oppasuunnassa. Vahpofallat ovat kalkeet liet puosäämii olemuttus Suomessa. Puori huoppausa vuotetun liet, että kalmui puori vahpomateriaalat mahli tahkojuvon maailmus vahpoplaanai meiltä. Lie tehäläs, että kaunui huorit sämekielat järvasvuopalvelussa puhua sämekulttuuria. Täällä Säpmelotshain stuorra uusi orro sämekoului olkopelte. Mi verte muitit, että sämekielä ja sämekulttuura kuulla maitteja sitita. Säpmelotshat liet Euroopan unionna aina iemialamot. Tanin sämetikki ja EU ohtasparkku johtui pitjan lie tehäläs. Nuumi sähtit, fitnet, jellinfaamu ja parkosaajii sämekuuluita äänet. Sämetikke politiikkas mun häliän oltiit huot säpmälätsäitä tehäläs ääsi. Täällä musli Oulu äiki pitjä nauhtsai sämepolitiikkai ja oltiit tuu ääsi. Mun ummir liekö ekteli okta.